Kiitos ja kiihto. Eli on tosiaan Elle Aikio ja työskentelen täällä Utsokin Nuorgam alueella terveydenhoitajana niin, että väestövastuullisena ihan kaikkea. Sen lisäksi minulla on Pohjois-Lapin alueella myös saamenkielisiä neuvolapalveluita Inarissa ja Karikasniemellä. Ja sitten on näitä nepsyhommia tehnyt, on myöskin nepsyvalmentaja koulutukseltani, eli sieltä sitä pohjaa, että miksi olen tänään valikoitunut alustamaan tätä kahvilaa. Saamelaisista ja nepsy-asioista on aika vähän tutkimustietoa ja sen takia en pysty osoittamaan kauheasti mitään semmoista suoraa viittauksia, että näin on. Eli tämä on ihan mun tämmöistä kliinistä kokemusta ja myöskin minun omia ajatuksia aika pitkälle, että siitä vastuu myös kuulijoille sen mukaan, että tätä aihetta pitäisi tutkia tosi paljon, mutta on hyvin haasteellinen aihe tutkia, koska tämmöisiä etnisiä rajauksia ei tutkimuksessa eettisesti voida käyttää. Mutta jos mennään tuosta noin, niin saamelaisuuden ja mitä mä oon tänään ajatellut ottaa mukaan, niin minkä takia tätä nepsyyttä sitten erikseen puhutaan niin kuin tämmöisessä teemassa kuin saamelaisuus, on se, että mulla saamelaisten saamat erilaiset terveys- ja hyvinvointipalvelut niin on jääneet jälkeen siitä, mitä ne on niin kuin valtaväestöön nähden. Ja jälkeen jäämisellä mä tarkoitan sitä, että omakielisiä ja kulttuurin mukaisia palveluita on ollut todella vähän. Ja ne, mitä on ollut, niin on ollut osittain myöskin aika traumatisoivia. Ja perheillä ja nepsy-ihmisillä saattaa olla tosi vastentahtoisia ja huonoja kokemuksia niin kuin erilaisista valtayhteiskunnan tuottamista palveluista. Onko saamelaisten keskuudessa enemmän sitä nepsyyttä kuin valtaväestön keskuudessa, niin sitähän ei pystytä tutkimaan, mutta mun käsityksen mukaan ja mun kokemuksen mukaan sitä on aika paljon enemmän. Mun oman ajatuksen, joka vahvistuu hetki hetkeltä, mielestä se tulee siitä, että saamelaisessa kulttuurissa perinteisesti on tämmöisiä nepsypiirteitä arvostettu tosi pitkälle. Ja sitten se koulumaailma ja tämmöinen järjestäytynyt maailma on tullut tänne vasta niin kuin toisen maailmansodan jälkeen ja itse asiassa osaan Saamenmaata vasta sitten 60-70-luvuilla, kun suomalainen asutus on ollut niin kuin voimakkaampaa. Niin meidän kulttuurissa tavallaan semmoinen tyypillinen, jos mä mietin ADHD-ihmistä esimerkiksi, joka on toimelias, työteliäs, jatkuvassa liikkeessä, havainnoi kokonaisuuksia, mutta ei yksityiskohtia. Myöskin semmoinen, joka on niin kuin perehtynyt yhteen asiaan, esimerkiksi vaikka veneentekijät. Ajattelen nyt tämmöisiä ekkotyyppisiä, että yhteen erityiseen asiaan kiinnostuneita. Niin he on olleet niin kuin tosi arvossa pidettyjä henkilöitä. Toisaalta myöskin ihmisten määrä on ollut niin vähäinen, että se sosiaalinen kuorma ja sosiaalisen vuorovaikutuksen tarpeet on ollut ihan erilaiset kuin mitä se on ollut isommissa ihmisryhmissä. On ollut tilaa olla erilainen, mutta myöskin ympäristön mukanaan tuoma kuormitus on ollut paljon vähäisempää. On ollut vähäisempään hälyä, vähäisemmin semmoisia aistisimulaatioita, on pystynyt niin kuin ottamaan sitä omaa rauhaa. Ja nämä on tämmöisiä ajatuksia, joita mä niin kuin heitän ilmoille, että onko näin. Mutta tämä on niin kuin mun ajatus, miten se on. Ja miksi nyt, kun meillä laki velvoittaa esimerkiksi kaikki lapset käymään koulua, ei varsinaisesti käymään koulua, vaan oppivelvollisuuteen, mutta yleensä se järjestetään niin, että lapset käy koulua, niin heidät niin kuin muokataan suoraan siihen koulumaailman
raamiin, työntekijät muokataan työmaailman raamiin, heidät niin kuin pakotetaan siihen. Ja vaatimukset ja niin kuin ajatukset siitä, miten asiat pitää tehdä, tuleekin ulkopuolelta yhteisön eikä sisäpuolelta. Ja se luo tätä kontrastia, että minkä takia nämä nepsy-ihmiset on tullut ehkä näkyviin voimakkaammin tällä hetkellä kuin mitä ne on valtaväestössä. Mutta tämähän on ilmiönä yleinen, että nepsy-piirteet tai nepsydiagnostiikka lisääntyy koko ajan. Ja sitähän kiistellään tosi paljon, että mistä se johtuu. Mutta itse ajattelen näin, että myöskin nämä erilaiset ominaisuudet ovat olleet meidän kulttuureissa niin kuin arvossa pidettyjä ja sen takia ne on päässeet tavallaan niin kuin lisääntymään. Tai ehkä se ei ole oikea sana lisääntymään, vaan ne ovat niin kuin jääneet siihen. Mikä on niin kuin sitten erilaista verrattuna suomalaiseen ja valtakulttuuriin, niin olen nostanut tähän diaan, joihin sitten vähän perehdytään, niin saamelaiset on monikielisiä, useimmat. Kulttuurisensitiivisyys, he kasvavat useampaan eri kulttuuriin, 1, 2, 3, 4 kulttuuriin. Puhtaasti yksikulttuurisia saamelaisia ei mun mielestä enää juurikaan löydy miltään alueelta. Ja sitten itse olen myöskin jäänyt vähän sitä miettimään, että onko se edes tarpeellista. Että jos me ajatellaan, että me ollaan niin kuin monikulttuurisia, jolloin se kulttuurisensitiivisyys on niin kuin luonnollista. Luontoyhteys on erilainen kuin mitä valtaväestöllä on. Ihmis- ja perhekäsitys ja aikakäsitys. Ja nämä on tämmöisiä asioita, jotka tavallaan tuo niitä semmoisia risteyskohtia ja sitten ehkä konflikteja, kun kysymyksessä on niin kuin nepsy-asiakkaat. Ja kun mä ajattelen nyt niin kuin asiakkaana vielä saamelaisia, niin aina täytyy muistaa se, että me työntekijöinä ollaan valta-asemassa ja varsinkin jos kysymyksessä on valtaväestön työntekijä, niin hänellä on niin kuin tavallaan tuplavalta. Ja mitä mä tarkoitan sillä valta-asemalla on se, että aina kun ollaan niin kuin ammattilaisena, niin me ollaan tavallaan niitä, jotka sanotaan ja ohjataan ja neuvotaan. Ja sitten on sen asiakkaan asia, että ottaako hän niitä neuvoja ja ohjeita vastaan. Mutta siinä hyvin helposti tulee semmoinen ylhäältä päin tuleva ohjailu. Ja se on tietysti vielä, jos se tulee kulttuurillisesti, se vahvistuu siitä. Monikielisyydestä haluan sanoa sen verran, että monikielisyys on maailmanlaajuisesti tosi tavallista. Aika monet ihmiset puhuu montaa eri kieltä, mutta se mikä saamelaisuudessa on erityistä on se, että on vähemmistö monikielisiä. Eli toinen kieli tai kolmas kieli, mitä hallitaan, niin on vähemmistökieltä. Eli kieli, joka on vähemmistöasemassa, joka on heikommassa asemassa. Kaikki saamen kielet on vähemmistökieliä, joka tarkoittaa sitä, että se ei ole niin kuin vallalla missään. Missään ei ole semmoista asetelmaa, että saamen kieli olisi se voittava. Me voidaan toki nostaa esille Norjan puolelta muutamia työpaikkoja, esimerkiksi saamelaiskäräjät tai saamelainen korkeakoulu, jossa on saamen kieli voisi olla esimerkiksi tämmöisenä valtakielenä, mutta ne on todella yksittäisiä pisteitä ja mun mielestä ne ei ole niin kuin ihmisten kanssa. Ihmiset ei kuulu, tai kansa, semmoinen suuri yleisö ei ole se, jotka näihin spotteihin tavallaan pääsee. Usein ajatellaan, että monikielisen lapsen puheen kehitys on viivästynyttä, koska hän niin kuin oppii ehkä hitaammin puhumaan. Tämä on niin kuin moneen kertaan todistettu, että näin ei ole. Ja siitä on toki tutkimuksiakin olemassa, vaikka kysymys olisi vähemmistömonikielisyydestä. Tämä tekee haasteen siihen, että nepsy-lapsilla on usein puheen kehityksen häiriöitä, ja silloin niitä ei pidä sekoittaa tähän monikielisyyteen. Ja
historia tuntee tosi krouveja esimerkkejä siitä, kuinka saamenkielisten perheiden lapsia on kehotettu puhumaan, tai siis perheitä on kehotettu vaihtamaan oma kieli siihen valtakieleen, jotta lapsilla olisi helpompaa heidän elämässä. Eli tämmöisen autistisen lapsen, jolla on puheenkehityksen haastetta, niin ammattilaiset ovat ohjanneet, että teidän on vanhempina parempi, että te alatte puhumaan lapselle suomea, ei siis sen yhteisön kieltä eikä sen perheen kieltä, vaan vaihdatte sen kielen tähän parempaan kieleen, koska silloin kaikki hoito ja hoitopaikat ja kuntoutus ja muu onnistuu paremmin. Eli on tavallaan annettu vanhemmille porkkana, että koska näitä kuntouttavia toimenpiteitä ei saada teidän omalla kielellä, ei pystytä toteuttamaan, niin sitten teidän lapset ei saa niitä ollenkaan, joten te voitte tavallaan niin kuin pelastaa lapset sillä, että puhutte heille valtakieltä. Eli ei sitä omaa, vaan sitä vierasta kieltä. Mitä nämä vanhemmat sitten käytännössä on tehneet, niin he ovat eristäneet lapsensa siitä yhteisöstä, ja eivät he niitä palveluita sen paremmin ole saaneet sillä valtakielelläkään. Monikielisyydessä on edelleenkin aika paljon vanhanaikaisia uskomuksia ja käsityksiä, ja se liittyy monesti siihen, että ajatellaan, että tavallaan niin kuin, esimerkiksi, että yksi vahva kieli on niin kuin hyvä, ja että lasta tukee se, että lapsen puheen kehitystä, kielen ymmärtämistä, kielen kehitystä, autistisen lapsen maailmankuvan kehitystä tukee se, että hänellä on yksi vahva kieli. Usein puhutaan yhdestä vahvasta äidinkielestä, mutta äskeinen esimerkki osoittaa, että sitäkin on sitten itse asiassa jossain vaiheessa niin kuin yhdellä tavalla poljettu kielellisiä oikeuksia. Katson, lukeeko minulla tuossa seuraavassa diassa se, että kyllä saamen kielilaki velvoittaa hyvinvointialueen ja muut tämmöiset viralliset toimijat tarjoamaan saamenkielisiä palveluita. Ja tämä nimenomaan tarkoittaa tarjoamaan. Se ei saa olla vaatimus, se ei saa olla niiden ihmisten niin kuin takana, että he haluavat niitä saamenkielisiä palveluita, niinpä he kysyvät tai vaativat niitä tai ilmoittavat, että he tarvitsevat, vaan hyvinvointialue on velvoitettu tarjoamaan näitä palveluita. Ja ne on ihan kaikki palvelut pitäisi pystyä tuottamaan myös saameksi ja kaikilla 3 saamen kielellä. Me tiedetään se fakta, että tällä hetkellä me ei siihen pystytä, mutta se on se tahtotila ja se visio, mihin meidän pitäisi pystyä pääsemään. Meidän pitäisi tehdä töitä sen eteen, että tämä kielilain hengen mukainen niin kuin, kielelliset oikeudet tulisi toteutumaan ilman, että sitä vaaditaan. Ja mun ajatus on näin, että jokaisella saamenkielisellä on se oma kielihistoriansa, oma kielitaustansa, oma kieliajatuksensa, oma kielen käytön historiansa. Jossain vaiheessa puhuttiin, että jokaisella on oma kielitraumansakin jopa, että kun liittyen saamen kieleen. Ehkä mä puhuisin kuitenkin tästä saamen kielihistoriasta, että se kieli on tosi herkkä aihe, ja jos voisin jättää kommentoimatta, niin jättäisin sen kielen kommentoimatta. Jokainen saamelainen on ihan varmasti ajatellut omaa kieltään ja kieli-identiteettiään ilman, että meidän terveydenhuollon ammattilaisina täytyy siihen kauheasti puuttua, jollei henkilö itse sitä halua. THL sanoo kulttuurisensitiivisyydestä, että se on yksi osa meidän ammattitaitoa olla kulttuurisesti tiedostavia. Me osataan kohdata ihmiset ja meillä on myöskin motivaatio niin kuin peilata ja kohdata se ihminen siinä, mikä hän on ja mitä hän on suhteessa myöskin minuun. Ja tämä on jotenkin semmoinen asia, jota haluan erityisesti saamelaisessa kontekstissa nostaa, koska
saamelaisilla on kautta historian vastahankaisuus viranomaisista. Semmoinen kielteinen näkemys. Viranomaiset, edes lääkärit tai terveydenhuoltohenkilökunta ei ole tuonut aina hyvää yhteisöön tai ihmisille. Ja sen takia meidän ammattilaisina, kun me kohdataan ihmisiä, mutta erityisesti kun me kohdataan vähemmistökulttuureista tulevia ihmisiä, niin meidän pitäisi olla niin kuin tosi tiedostavia siitä, että me ollaan kulttuurisensitiivisiä. Ajatella tavallaan vielä kerran, mitä sanotaan, miten kohdataan. Ja myöskin sitä meidän omaa näkemystä ja omaa kokemusta kulttuureista. Ja tämä on semmoinen asia, jota meidän täytyy, se täytyy opetella ja siihen täytyy tehdä sellaista itsereflektiivistä työtä, että mä ammattilaisena pystyn kohtaamaan muista kulttuureista tulevia. Monesti mä sanon, että saamelaisia ei pysty erottamaan sillä niin kuin ulkonäön tai nimen tai niin kuin minkään niin kuin tämmöisen ulkoisen olemuksen perusteella. Ja senkin takia mun mielestä tavallaan se lähtökohtainen asetelma, että olla niin kuin ystävällinen ja sensitiivinen jokaista asiakasta kohtaan on tärkeää. Mutta erityisesti jos niin kuin tietää, että kysymyksessä on niin kuin eri kulttuurista tuleva. Voi olla ystävällisen kiinnostunut toki, mutta monet saamelaiset on tosi väsyneitä ja kyllästyneitä olemaan niin kuin kulttuurinsa eksoottisia edustajia. Että tämmöisessä hoitotilanteessa jättäisin tämän niin kuin väliin. Ystävyyssuhteissa ja tuttavuuksissa ja kaveruuksissa on ihan eri asia, mutta kun puhutaan tämmöisistä hoitoasioista. Ja nepsyjen kanssa vielä, koska se varsinkin autistisen ihmisen ajattelumaailma on aika mustavalkoinen, niin ajattelen niin, että siinä täytyy olla vielä varovaisempi. Voi sanoa jotain vahingossa, ihan hyvällä, semmoista, mitä ei ole tarkoittanut. Kulttuurisensitiivisenä voisin pitää myöskin sitä, että sitten siinä vaiheessa, kun tutkimustuloksia tai tämmöisiä arviointituloksia kerrotaan, niin siinä myöskin ottaa huomioon sitä kulttuuria. Ja voisin esimerkinomaisesti ottaa semmoisen, että on kysymyksessä lapsi, jonka piti tehdä jonkinlainen tämmöinen psykologisessa testissä, piti niin kuin kertoa junasta ja junaradoista ja miten junat kulkee ja miten junat pysähtyy. Ja koska en ole psykologi, en tiedä, että mikä tämä tämmöinen testi oli, mutta psykologin kommentti oli kuitenkin äidille ollut, että kyllä nyt 7-vuotiaan lapsen pitäisi tietää, että mitä junat ovat. Ja tietysti täällä pohjoisessa aika harva meidän lapsista on nähnyt silleen päivittäin niitä junia ja ymmärtää, miten junat toimivat. Että tämä oli mun mielestä oikein hyvä esimerkki siitä, että kun ei tajua sitä kontekstia. Ja eikä tee varmastikaan sitä niin kuin ilkeyttään. En yhtään epäile, että psykologi halusi tässä vaiheessa ilkeillä junailusta. Luontoyhteys on sellainen asia, jota ei voi jättää väliin, kun puhutaan saamelaisuudesta, eikä edes silloin, kun puhutaan saamelaisista nepsyistä. Jotenkin se, että saamelainen ajattelutapa on se, että ihmistä, luontoa ja kieltä, niin ne on niin kuin yksi yhteen. Niitä ei eroteta toisistaan. Ja myöskin, että taitoihin, sen sijaan, että olisi ne sosiaaliset vuorovaikutustaidot tai ne tunnetaidot niin kuin tärkeitä, niin luonnon ja sään ja ympäristön ja semmoisen lukemisen taidot on tosi tärkeitä. Niihin käytetään paljon aikaa, että oppii kulkemaan luonnossa, vesillä, moottorikelkalla, miten asioita tehdään. Siihen käytetään paljon aikaa. Jotenkin ajattelen, että tämä on myöskin ollut yksi tosi suojaava tekijä, jos ajattelee nepsymaailmaa ja sitä
että kuinka sitä kuormitusta pitää päästä purkamaan, niin se luontoyhteys on se todella tärkeä. Ja sitähän on toki tutkittu nepsymaailmassa, että luonto rauhoittaa ja luonto purkaa kuormitusta. Ja tätä voisi jopa saamelaisille ihan suositella, että olkaa vaan siellä luonnossa, olkaa mettässä. Saamelainenhan ei toki mene metsään ihan tyhjän takia, mutta aina voi keksiä jonkun syyn, miksi sinne mennä. Tämä näkyy myöskin sitten siinä, että jos tekee erilaisia kuntoutusohjelmia tai suunnitelmia tai muuta, niin kannattaa ottaa huomioon se, että jotenkin, että se maailma pyörii sen luonnon ympärillä. Esimerkiksi, no tuosta tulee vielä aikakäsityksestä, mutta ajattelen, että tämmöisiä moniammatillisia ryhmiä ei ehkä kannata, tai kuntoutusjaksoa, niin poroerotusaika on aika huono. Tai joku muu. Myöskin niin kuin keskitalvella liikkuminen ei ole kauhean kivaa, mutta kyllä sekin onnistuu. Ihmiskäsitys on saamelaisilla erilainen kuin valtaväestöllä ja se on nimenomaan tämmöinen yhteisökeskeinen, kun taas länsimaisen kuntoutuksen ajatus on yksilökeskeinen. Meidän maailma on sukupolvia ylittävä sekä niin kuin lapsiin päin. Lapset on aina rikkaus, lapset koetaan rikkautena ja tavallaan se mennyt polvi ilman niitä meitä ei olisi. Eli se niin kuin kulkee kumpaankin suuntaan. Ja se ei ole niin suoralinjasta, mitä ehkä valtaväestöllä on, vaan se on nimenomaan semmoista, niin kuin, että se menee myöskin ristiin, että tädit ja sedätkin on yhtä tärkeitä ja serkutkin on tärkeitä ja serkkujen lapset on tärkeitä, kummilapset on tärkeitä. Ja tämä tietysti tekee sitten näihin vuorovaikutussuhteisiin, kun mä mietin taas tätä nepsynäkökulmaa, niin voi olla tosi, että sanoo, että on niin kuin tämmöinen introvertti ja väsyy ihmiskontakteista ja ei oikein tahdo jaksaa työpäivää esimerkiksi, kun on paljon ihmiskontakteja. Ja sitten kuitenkin siinä kotioloissa saattaa pyöriä niin kuin kymmeniä ihmisiä. Mutta koska ne on niitä tuttuja ja noita omia ihmisiä, niin se on, se on semmoinen taas semmoinen suojaava tekijä, semmoinen positiivinen tekijä. Raunimakka Lukkari on omassa pakinakokoelmassaan Leksä, missä sanonut näin, että alkkoslah mii, muu pieras ja ieralava solmot, te muu fuelehki ja te eäska mun ies. Ja se kuvastaa mun mielestä aivan mielettömän hyvin sitä ajatusmaailmaa, mikä saamelaisilla on, että minä itse tulen vasta myöhemmin. Että se yhteisö ja se perhe ja se suku, se tulee ennen minua. Minä olen osa sitä. Ei niin, että olen minä ja minun ympärillä sitten se perhe ja minun ympärillä suku, vaan että se on kaikki niin kuin osana. Ja mä olen paljon miettinyt nimenomaan tätä ihmiskäsityksen merkitystä näihin, että miksi sitten just tätä sosiaalista kuormittuvuutta ja ehkä jopa ekstroverttiyttä on niin kuin paljon saamelaisissa näkyvissä, niin niiden omien ihmisten kanssa sitä väsymystä ja sitä semmoista niin kuin kuormittuneisuutta ei välttämättä tule. Ja mitä sitten on ne omat ihmiset, niin se on tosi paljon vaikeampi selittää niin kuin valtaväestöön kuuluvalle ihmiselle. Perhekäsitys, no vähän jo viittasin että se perhe on tosi laaja, on tosi tietoisia, ollaan omista ihmisistä, omista juurista, missä ollaan asut, myös paikkoihin on sidokset. Esimerkiksi saattaa olla, että ei haluta liikkua jossakin paikoissa, jotka ei ole niin kuin meidän omia paikkoja. Tai jonne ei ole niin kuin mitään sidoksia. Ja tähän mä voin ottaa semmoisen hyvän esimerkin ihan omasta elämästäni, että on täällä Utsjoella semmoinen tosi tunnettu
vaellusreitti, valtakunnallisestikin vaellusreitti kuin Kevon reitti, 64 kilometriä, joka varmaan kuuluu jokaisen Utsjoella-kävijän niin kuin tämmöisiin, mitkä pitäisi tehdä ainakin kerran elämässä. Mutta olen viime vuonna käynyt yhden kerran semmoisella siinä ensimmäisellä pisteellä niin kuin ihan polkujuoksuharrastuksen vuoksi, mutta ne alueet ei kuulu niin kuin meidän suvulle eikä meille millään tavalla, varsinkaan siellä Karikasniemen päässä, niin mulla ei ole mitään tarvetta lähteä sitä niin kuin tutkimaan sitä Kevon kanjonin aluetta. Tai että en ole koskaan käynyt Inarijärvellä. Nämä ovat tämmöisiä esimerkkejä, vaikka ne olisi tuossa vieressä. Aikakäsitys on mun mielestä aina hyvä muistaa, kun puhutaan saamelaisuudesta. On syklinen aikakäsitys, joka on 8 vuoden ajan kautta. Ja miksi sitten se aikakäsitys on semmoinen niin kuin aika haastava? No, nepsyillähän se näkyy erityisesti, että se ajan käsittäminen ja muutenkin ajan hallinta ei ole ehkä niitä vahvoja piirteitä, mutta siinä saamelaisilla vielä se oma niin kuin vipa on siinä se, että se ei koskaan se tunnit ja minuutit ja päivät ei ole olleet kauhean tärkeitä, vaan se, että minkälainen keli on tai minkälaiset olosuhteet tällä hetkellä on tai mistä me nyt päästään kulkemaan tai näyttääkö nyt, että kun tuulee pohjoisesta, että pystyykö nyt lähtemään vaikka tuohon suuntaan tai onko nyt hyvä heinäntekoilma. Ne on ne, mitkä on tärkeitä asioita. Ei se, että onko maanantai vai oliko meillä kello 15, pitikö kokoontua johonkin. Ja tähän jotenkin edelleen, jos ottaa jotakin kokouksia tai muita, niin kannattaa niin kuin jotenkin huomioida sitä asiaa. Arjesta sen verran, että saamelainen ihminen, pääajatus saamelaisen ihmisen elämästä on pärjääminen. Itsenäinen pärjääminen. Ja se tarkoittaa sitä, että ainakin mun oman käsityksen mukaan niin apua ammattilaisilta haetaan aivan liian myöhään. Ja siinä tavallaan tulee ne 2 asiaa, tulee se pärjääminen. Eli on tosi tärkeää, että pärjätään itse, mutta myös sitten se vastahankaisuus niitä viranomaisia kohtaan. Viranomaiset ei ole sen pärjäämisen eteen niin kuin saamelaisen kollektiivisen kokemuksen mukaan niin kuin kauheasti osallistuneet. Ja tämä tekee meille ammattilaisina tosi haasteen, että onhan ihanaa, että ihminen on tavallaan pärjäävä ja kokee sitä pärjäämistä, mutta toisaalta jos hänellä on niitä nepsyhaasteita, jotka sitten niin kuin vaikeuttaa ja kuormittaa, niin sen tukeminen voi olla aika niin kuin haastavaa nimenomaan sille ammattilaiselle. Ja tämähän on niin kuin nepsymaailmassa aivan tyypillinen. Maskaaminenhan on just tätä. Maskataan sitä, että kaikki menee hyvin, kaikki sujuu hyvin, pärjätään se hetki vaikka töissä ja sitten on niin kuin kotona on kaikki levällään. Onko se pärjäämistä, onko se maskaamista? Ei siinä ole oikeastaan rajanvetoa. Minä ainakaan en ole löytänyt sitä rajaa. Ja sitten jos mä mietin sitä arjesta, niin saamelainen kasvatetaan jo siihen malliin, että että lapsista tulee ihmisiä, jotka pärjää ja jotka löytää oman paikkansa elämässä. Saamelaisella on semmoinen sanonta kuin, että koiria koulutetaan, lapset kasvaa. Eli siinä on tavallaan se ajatus, että lapset kasvaa yhdessä tekemällä, yhdessä mukana kulkemalla ja olemalla läsnä siinä perheen arjessa. Se on tietysti tosi haastavaa, jos siihen perheen arkeen täytyy sitten vielä saada mukaan toimintaterapioita ja siihen pitää saada mukaan koulun erilaisia tukitoimia ja tapaamisia ja muita. Eli paljon niin kuin huomaatte, tulee sitä semmoista niin kuin, mä sanon krässäämistä, mutta ehkä semmoista niin kuin konfliktiherkkyyttä, että meidän ammattilaisina täytyy olla niin kuin varovaisia ja vähän jarrutella.
Ottaisin tähän väliin tähän loppuun itse asiassa tämmöisen kertomuksen siitä, että asiat voi mennä niin kuin hyvinkin tämmöisestä saamen näkökulmasta. Elikkä otan esimerkin semmoisesta nuoresta, joka koulu on mennyt tosi hyvin ja ollut saamenkielisessä opetuksessa, saamenkielisessä elämässä koko niin kuin lapsuuden ajan. Ja jo neuvola-ikäisenä niin neuvolan terveydenhoitajiin tai lääkäriin tai muihin, niin kukaan ei koskaan kuullut hänen puhuvan mitään, mutta vanhemmat vakuuttaa, että puhuu hyvin ja toimii hyvin, ja päiväkodista saatu palaute on sitä, että on ehkä vähän omaehtoinen, mutta kuitenkin niin kyllä osaa puhua ja halutessaan on taitava. Alaluokilla menee ihan hyvin, mutta sitten tullaan 4. ja 5. luokalle, jolloin koulussa tuntimäärä lisääntyy ja selvää selektiivistä mutismia alkaa esiintymään. Eli ei vastaa opettajille, ei halua osallistua tunneille tai tunneilla muuta kuin niihin asioihin, mitkä hänestä on kiinnostavia. Myöskään ei niin kuin kavereiden kanssa niin kuin välitunneilla niin ei ole samalla tavalla kuin ennen. Eli kaverit on edelleen samoja, kavereita on, mutta hän mielellään vetäytyy sitten niin kuin omaan rauhaansa. Ja tähän aletaan kiinnittää sitten huomiota koulussa nimenomaan tähän, että se käytös niin kuin muuttuu samalla kun sitä mutismi lisääntyy ja tämmöinen eristäytyminen lisääntyy. Ja aloitetaan tutkimukset, jotka saadaan yllättävän nopeasti saamenkielisellä. Ja se johtuu ihan puhtaasti siitä, että meillä Pohjois-Saamessa on mahdollisuus käyttää Karasjoella Saanaakin palveluita. Saanaak on saamenkielinen, siellä on tämmöinen kompetenssikeskus, jossa on sekä psykiatrisen hoidon että myös tämmöisen nepsyhoidon niin kuin sekä niin kuin tutkimuspaikka, mutta myös tämmöinen hoito- ja terapiapaikka. Ja se on niin kuin Norjan puolella ja Norjan valtion rahoittama. Mutta koska se on erikoissairaanhoitoa, niin me saadaan sinne lähetettyä meidän lapsia ja nuoria tarvittaessa. Ja he pääsivät sinne ja saivat sitten kohtalaisen nopeasti muutamassa vuodessa, se on nopeata, kun puhutaan näistä nepsy-asioista, niin sai sitten autismin kirjon diagnoosin. Ja sieltä yhteisten oppilashuoltoryhmien ja toimintojen kautta saatiin sitten kunnan kautta ostettua nepsy-valmennusta, joka oli kyllä suomenkielistä. Mutta saatiin sillä nepsy-valmennuksella hänettä tuettua niin, että hän pääsi tavallaan siitä sosiaalisesta ahdistuksesta ja mutismista sitten eteenpäin. Erityisenä mielenkiinnon kohteena musiikki ja tällä hetkellä opiskelee sitten ihan musiikkialaa niin kuin konservatoriotasolla. Ja jotenkin mä ajattelen, että tässä on niin kuin semmoinen tosi positiivinen esimerkki siitä, että kun vaan on niin kuin sattuu palaset kohdalle, niin me saadaan ne oikea-aikaiset ja oikeakieliset tutkimukset ja myöskin saadaan sitä sopivaa terapiaa. Useimmat tarinat ei ole näin hyviä. Useimmissa tarinoissa käy niin, että hoito pysähtyy, diagnoosit viivästyy, tulee sijoituksia, lastensuojelua joudutaan ottamaan mukaan. Ja jos me lastensuojelua joudutaan ottamaan mukaan, niin se on aina perheille, mä itse ajattelen, että myöskin jo niin kuin traumaattista. Ja viimeisenä, vaikka se nyt onkin vähän hölmöä, että otetaan niin kuin nämä haasteet, niin
niin kuin tuossa mun esimerkkikeisissä oli, että siellä me saadaan ehkä niitä saamenkielisiä psykologipalveluita, me saadaan niitä saamenkielisiä alkututkimuksia, mutta silti meiltä puuttuu sitten se kuntoutuspuoli ja miten me sitten pystytään auttamaan niitä. Palvelujärjestelmä on lähtökohtaisesti valtaväestölle suunniteltu. Vaikka me saataisiin perhetyötä, vaikka me saataisiin toimintaterapiaa, vaikka me saataisiin mitä, niin ne on kaikki suunniteltu suomenkielisille suomalaisille perheille. Palvelujärjestelmä on todella hajanainen. Me ollaan yritetty nyt tehdä saamenkielistä nepsy-polkua tai ylipäätänsä nepsy-polkua niin kuin Laphan alueelle, ja se on valtavat niin kuin erot, miten eri paikoissa hoidetaan näitä nepsyjä. Saamenkielisiä nepsyjä sitten vielä niin kuin ihan erikseen, että se on tavallaan semmoisia kehittämisen kohteita, että me saadaan se palvelujärjestelmä niin kuin kaikki saada samalle polulle. Koulunkäynnissä ja oppimisessa on edelleen, koulut ovat vanha instituutio, jossa on paljon luutuneita, en mä sano vanha-aikaisiakaan käsityksiä, mutta heidän omia käsityksiään. Ja edelleen koulujärjestelmä on suomalaisen niin kuin kulttuurin mukainen. Vaikka se olisi kuinka saamenkielinen, se ei ole saamen kulttuurin tehty. Tukijärjestelmiä on vähän tai ne puuttuu. Mun case-esimerkissä saatiin sieltä Saanaakista tukea, mutta Inarin ja Koltan saamenkielisille ei ole tukea. Tai eikä ole myöskään niille, jotka joille matkustaminen Karasjoelle tai Kautokeinoon on vaikeaa. Ja en voi olla nimeämättä sosiaalityön haasteet ja lastensuojelun haasteet, joka tekee sen, että meillä ei ole, meidän sosiaalityöntekijät on tosi niin kuin vaikeassa tilanteessa, kun heitä vaihtuu koko ajan, he on koko ajan täysin aliresurssoituja ja paljon käytetään ostopalveluita ja ostopalveluille ei saada niin kuin kulttuurin mukaisia koulutuksia. Ja tässäkin mä oon miettinyt, että pystyttäisikö me jollakin tavalla niin kuin vaatimaan sitä, että sitä saamelaiskulttuuria niin kuin tuotaisiin lisää siihen sosiaalityön niin kuin ostopalveluihin tai mihinkä tahansa ostopalveluihin. Samahan se koskee toimintaterapiaa tai psykologin tutkimuksia tai mitä tahansa, että siltä psykologilta, joka toimii saamelaisten nepsyperheiden kanssa tai nepsy-ihmisten kanssa, niin olisi sitten tämmöinen kulttuurin mukainen koulutus, perehdytys, mikä se sitten olisikaan. Jotta ei puhuisi pelkästään siitä, että mikä on niin kuin, että miksi kaikki on niin vaikeaa ja miksi on koko ajan niitä niin kuin halutaan nostaa tätä saamelaisuutta niin paljon niin kuin esille ja näin monesti kuulee, että miksi tätä täytyy niin kuin erikseen, koska nepsyillä muutenkin tuntuu olevan aika paljon niin kuin haasteita saada niitä omia tarpeitaan esille, niin mun mielestä tämä vieraskulttuurisuus tuo ne haasteet tavallaan nostaa vielä niin kuin uudelle tasolle. Ja nimenomaan sen takia, kun se järjestelmä ei ole niin kuin tehty oman kulttuurin mukaisesti. Ja siinä tulee tavallaan se ristiriita, että jos omassa kulttuurissaan ja omassa yhteisössään tämmöinen, sanotaan tämmöinen ADHD-tyyppinen toimelias ihminen, joka aamulla ensimmäisenä on puita sahaamassa ja tekemässä ja sitten lähtee auraamaan ja sen jälkeen ruokkii ohimennen porot ja sitten käy vielä jossain kokouksessa ja sitten tulee taas niitä puita sahaamaan ja korjaa sitten kelka-alustaa ja on niin kuin koko päivän siinä työn touhussa, mutta ei osaa pysähtyä hetkeksikään. Mutta hän on niin kuin tosi arvostettu omassa yhteisössään, koska hän on työteliäs ja aikaansaava. Mutta koulumaailmassa ja työelämässä hän ei tämmöinen niin kuin joustava elämäntapa ehkä
toimisi. Tai sitten, että jos on tämmöinen ihminen, joka on niin kuin hyvin erikoistunut johonkin asiaan, niin ei nykytyöelämä ja nykykouluelämä pysty niin kuin tavallaan sopeutumaan siihen. Ja nämä ihmiset, kun on yhteisössään arvostettuja ja perheissään arvostettuja, mutta eivät ole systeemissä arvostettuja, niin siitä tulee se aika iso ristiriita, josta mä oon niin kuin huolissaan. Ja joka tekee sen, että meidän ammattilaisina täytyisi olla siinä välissä vähän filtteröimässä, vähän niin kuin suojaamassa näitä meidän asiakkaita, että se ristiriita ei olisi niin suuri.